No niin, naisten korisliigaa Hyvinkään Ponteva vastaan Kouvottaret on saatu just päätökseen. Lopputulos 82-104, selkeä voitto Kouvottarille. Lähdetään purkamaan ottelua. Let's start with the players and Tyler Deer, fantastic game today, 35 points and let's see how many assists. 11. So please give your comments of the game. Last game was a different outcome, so we knew coming in that all week we had to prepare for a tough team, top team. We knew that they're an aggressive team defensively and offensively, so we just prepared all week, mentally and physically, and it showed tonight. Okay, if you compare with the other games, you said if you compare with the previous game, but all the games during the season, how would you describe your game today? I mean the team's game today. Oh, today it was my best game for sure this season. For the team, it was a great game. We had 62 rebounds, low turnover rate. We usually have more turnovers at the end of the game, and we play as a team. Seemed like everyone but one person scored, shared the ball well. Great team, communicated all night, talked throughout everything, so great team win. And I actually realize now that you made triple, so you also took 14 rebounds. Congratulations about this. Thank you. Okay, going forward, I mean, what will make your team to be even better for the next games? Intensity, staying intense, staying focused every game, preparing during the week, and just playing the team, communicating through everything, and keeping each other together and keeping each other encouraged moving forward. Okay, thank you, Tyler. Thank you. Any questions for Tyler? Okay, vaihdetaan kieltä ja mennään Neaan. Nea, kommentit pelin jälkeen ja onnea tsempparipalkinnosta. Kiitos. No tietenkin harmittaa, että tuli tappio, että ei oikein pystytty pelaamaan silleen, miten oltaisiin toivottu. Ja ehkä vähän semmoista löysää, ei pystytty olemaan niin fyysisiä kuin haluttiin. Niin. Oliko Kouvottarilla kova puolustus? No oli. Ja sitten enemmän hävittiin niinku just levypalloihin, ettei suljettu. Levypallotilasto täällä näyttää kotijoukkue 39 levypalloa ja Kouvottaret 62 levypalloa, että siinä on aikamoinen ero. Mikä sun mielestä noin pelaajana, kun sä pelaat myös korin alla, niin levypalloja paljon tarttuu. Mikä sun mielestä oli syy tähän tämän levypallopelin näin selveään kääntymiseen Kouvottarille? No mun mielestä ei oltu riittävän hereillä, kun heitto lähti. Ja siellä oli, vaikka meillä oli enemmän pelaajia siinä korjalla, mutta ei otettu kontaktia sitten muihin Kouvottarin pelaajiin. Joo. Siinä hävittiin. Miten tällaisen nyt sitten tappiopelin jälkeen, miten lähdetään tästä eteenpäin? No nyt pitää vaan tsempata enemmän ja joukkueen kanssa niinku just yrittää tehdä parhaat sitten treeneissä. Siellä oli pari hienoa peliä sulla ja tuolla Jessicalla. Joo. Hän löysi sut ainakin 2-3 kertaa aika mukavasti siellä korin alla. Joo, se oli kiva. Onko treeneissäkin löytynyt tällainen? Joo, on muutama kerta. Oikein hyvä. Joo. Onko Nealle kysymyksiä? Okay, we thank you the players and you can go and pull off. Ja siirrytään valmentajiin ja Kouvottaret Mika Hartonen, kommentit pelin jälkeen. Ehkä enemmänkin voisi sanattomaksi vetää. Aivan loistava joukkuesuoritus. Aivan loistava joukkuesuoritus. Me pysyttiin meidän pelisuunnitelmassa aivan täydellisesti ja Kirjeltä aivan huikea suoritus. En pysty sanoa, me pystyttiin juokseen
saatiin hyvin nopea hyökkäyksi Korea. Hyökkäyslevypalloista Claire Lamonu. Ja Claire onnistui Tarun kanssa tosi hienosti. Mutta me latauduttiin tähän peliin aika hyvin. Tämä on meidän eka kerta, kun me voitetaan Hypo tässä 3 aikana. Nyt että me voitetaan vielä vieraissa tällaisella erolla, niin oltiin jo hämmästyneet puoliajalla, kun meillä oli jotain 60 pistettä tai jotain oli. Me heitettiin hyvin ja pelattiin järkevästi. Ainoat huonot hetket oli niitä pressitilanteita vastaan. Se oli huono, että me unohdettiin vähän että meidän pitäisi tehdä. Clairen Camin virhevaikeudet tietenkin vähän niin kuin mietitytti sinne pelin aikana, mutta sitten esimerkiksi Hanna tuli meidän tavallaan normaalin rotaation ulkopuolelta, pelasi reilu 6 minuuttia ja oli tosi tärkeä niin kuin meille siihen hetkeen auttamaan siinä. Siinä oli alussa myös Kaisa Lind sai aika nopeasti tahtiin 3 virhettä ja Zimmerman sai aika nopeasti 3 virhettä. Että... Se vähän pelotti, mutta täytyy sanoa, että kyllä me onnistuttiin todella loistavasti tänään. Sä sanoit, että te latauduitte hyvin tähän otteluun. Oliko jotain ihan niin kuin spesiaalikikkaa, mitä ajattelitte, että Hyvinkää Pontevaa vastaan pitää tehdä, jotta pärjää, vaan se oli enemmänkin henkistä hyvää latautumista? Niin kuin mä sanoin, tämä oli meille eka voitto heitä vastaan. Sitten me ajateltiin sitä, että ei ollut kuitenkin joukkue vähän muuttunut tässä. Muutamia pelaajia ei joutunut jäämään loukkaantumisten takia pois. Niin nyt on niinku se hetki, jos meinaa voittaa. Voi olla, että jos me pelattaisiin heitä vastaan 7 peliä putkeen, niin voi olla, että oltaisiin vähän erilaisessa tilanteessa, mutta niin nyt me lähdettiin niinku yhteen peliin ja yhteen niinku 40 minuutin suoritukseen. Mutta siitä suuri kiitos pelaajille. Aivan. Ja nyt teidän voittosarake on 9-8, niin siitä vielä viimeisenä kysymyksenä minulta, niin loppukautta ja kevättä ajatellen, niin minkälaisia ajatuksia ja tavoitteita joukkueella on nyt sitten sarjan loppuun mentäessä? Ei me olla miettinyt, me mennään peli kerrallaan. Meille jokainen peli on haaste ja jos olisi nähnyt meidän pelin joulutauon jälkeen eka peli Topoa vastaan kotona, niin kyllähän me oltiin nyt niinku ihan erilainen joukkue ja erilaisella tekemisellä. Peleissä tulee vaihtelua ja se olisikin mukavaa, jos pelin taso pysyisi jo pelistä toiseen koko ajan tällaisen samanlaisen. Hyvä. Onko Mikalle mitään kysyttävää? Okei, mennään kotijoukkueen Miikkaan. Kommentit pelin jälkeen. Onnittelut Kouvottarille. He oli tänään niin kuin selkeästi parempi joukkue. Ihan kaikissa koripalloon liittyvissä asioissa niin Kouvottarit vei meitä tänään ja siksi täysin ansaitsi tämän selkeän voittonsa. Että niin. Deer teki ihan mitä halusi kentällä, me ei saatu mitään häneltä pois. Mun mielestä Lamunu pelasi aivan huikean pelin. He pysyivät yhtenäisinä ja siihen pelisuunnitelmaansa niin kuin sitä noudattaen pelasi läpi pelin. Me ei pystytty oikein niin kuin meidän pelisuunnitelmaa noudattaa lainkaan, mutta ei me sitten kyllä oltu äärimmäisen fiksuja siinä kohdassa, kun oli vähän vaikeaa. Me tehtiin niin kuin tosi paljon sellaisia asioita, mitä ei oltiin sovittu, että ainakaan noin ei tehdä, niin tehtiin kyllä. En tiedä oltaisiko tänään pärjätty Kouvottarille, missä olosuhteissa he oli niin hyviä. Mutta niin meille ainakin jää parantamisen varaa. Mutta tällaista elämä on ja tämä koripallo on. Joskus sä voitat ja joskus sä häviät. Se on vähän niin kuin tavallaan toissijasta. Nyt tässä on oleellista se, että miten tähän asiaan reagoidaan. Tappiot on tässä joukkueurheilussa äärimmäisen hyödyllisiä, jos niistä opitaan ja ne auttaa tulemaan paremmaksi. Ihan niin kuin Mika sanoi, me ollaan koko kausi menty 1 päivä kerrallaan, 1 peli kerrallaan. Tavoitteena tulee joka päivä paremmaksi. Nyt on
sanotaan, että voisi olla henkisesti helpompaa tulla paremmaksi, kun ei enää ole voittoputkassa. On jotain syytä tulla paremmaksi, no, niin kuin, jos sitä haluaa ollaan pukeessa sanoiksi. Mutta Kouvot oli tänään aivan maagisen hyvä. Onnittelut heille. Paha jengi. Mä teen saman kysymyksen kuin Nealle sulle, niin oliko sun mielestä Kouvojen puolustaminen, mikä aiheutti pahaa oloa meille, vai joku muu asia? Kouvot aiheutti pahaa oloa meille tänään. Et ne oli niin paljon parempi korisjoukkue. Se ei ollut nyt mistään yksittäisestä asiasta kiinni. Et ei ollut mitään kategoriaa tässä ottelussa, missä me oltaisiin oltu parempia. He oli joko ylivoimaisia tai vähintään yhtä hyviä. Heidän aloitusviisikko oli merkittävästi parempi kuin meidän aloitusviisikko. Heidän ulkomaalaiset onnistui merkittävästi paremmin kuin meidän. Heidän vaihtopenkki onnistui paljon paremmin kuin meidän vaihtopenkki. Heidän valmennus oli ihan toista luokkaa kuin kotijoukkueen valmennus. Ei me pärjätty hetkeäkään. Ja tilastot tietysti kertoo monia asioita, ja se minkä huomasin jo puolenajalla ja se jatkuu koko pelin, niin täällä on 2 asiaa, mihin minä kiinnitin huomioon. Heittoprosentit siinä on 10% ero Kouvottarille, eli pelitilanne prossa on 46% ja kotijoukkueella 35,5 ja levypalloissa todella iso ero. Että miten tästä sitten lähdetään nyt seuraavaan matsiin? Tässä on tulossa seuraava, varmaan joku vierasottelu tuossa välissä, mutta Pelikarhut on tulossa 2. päivä helmikuuta seuraava kotiottelu. Pelikarhut on aika kivenkova jengi kanssa, niin miten mennään eteenpäin? Niin kuin mä sanoin, päivä kerrallaan. Ja tärkeintä on huominen lepopäivä. Urheilijan on pakko levätä, jos se mennään tulla paremmaksi. Sitten maanantaina me puretaan tää, katsotaan videot, otetaan oppia, harjoitellaan sen mukaan. Mutta Pelikarhut kiinnostaa mua tällä hetkellä yhtä paljon kuin kilo turvetta. Meillä on torstaina HPA vieraissa ja kaikki tähtää siihen, että meillä olisi vähän parempi iskukyky torstaina kuin meillä oli tänään. Ja HPA muuten voitti Pelikarhut tässä ja vielä tuolla... HPA on aika hyvä korisjoukkue, siellä on aika hyviä pelaajia, ettei mikään ihme, että ne voittaa. Joo, ihan mielenkiintoinen ottelu tulossa. Onko kysymyksiä nyt sitten Miikalla? Ei ole, eli silloin tämä lehdistötilaisuus pannaan pakettiin ja kiitetään kaikkia osallistujia ja kohti seuraavia hyviä Naisliigan korispelejä. Kiitos.